Chuka, what you do? Ottaapa tulipäätä. Kuka maksaa? Kuka maksaa? Häh? Kuka Otatko maksaa? sinä mitään koko reissuna? En minä. Samu, kuka maksaa? No taas siihen Otavalle. Jätä Otavalle. Tuu Eero ottaa kahvia. Hei Siiri, nyt lähtee tukka. Lähdetään kahville. Tänne päin. Lähdetään sisälle. Ota karkkipussi mukaan. Kettukarki. Se hyytyy tonne. Se hyytyy. Hei, mulla on muuten hemmetimoinen arvi tossa. Ota se. Nyt riittää. Jotain kaunis. Okei, ole ino. Jää. Hei, ota kaikki pois. Hei, ota kaikki pois. Häh? Okei. Ota kaikki pois. Kaikki pois. Hullu, mikä hullu? Ota kaikki pois. Samu, ota kaikki pois. Kaikki pois. Se hyvä niin. Kirjoitus. Missä peili? Joo,